2/3 kyydittää. Beely. Ohjelman teille tarjoaa Power. Hyvä yleisö, Sting pitää kanseloida. Hän käyttää jatkuvasti musiikissaan etnisiä vaikutteita. Silloin kerran puolusti sademetsiä sen yhden mustan kanssa. Lisäksi väitän, että ne 6 tunnin tantrapanoseksit eivät ole hänen oman rotunsa keksintöä. Tästä syystä 23 minuuttia vaatii muutoksia asioihin. Hän on Koskelamaa Heikelä. Terve! Terve vaan munkin puolesta. Mä muistelen, että Sting tekee myös punaviiniä siellä Italiassa, eikä ne italialaisetkin ole aika mustia ihan väriltään. Niin. Eikö se ole vähän siellä rajalla? On se kyllä. Sting tuskin on italialainen. Kysy paikka 3. valtakunnan kansallissosialistilta. Kikkelis kokkelis vaan, ystävät. Tänään puhutaan Olympiakomitean suhmuroinneista. Se lausutaan juuri noin ilman y-kirjääntä. Nimittäin Anni Vuohijoki painon nostaja sai tuota anonyymin ilmiantamisen kulttuurin miituu hengessä. Champions Leaguean finaalin järjestelyt puhuttaa, siellä sai lapsetkin kaasua. Tervetuloa mukaan Lemmen laivalle. Risteily starttaa juuri nyt. Tervetuloa mukaan myös uusi kumppanimme Power. Ja lähdetäänkö, sulla oli joku tähän alkuun tällainen pieni kevennys, oliko se niin? No joo, kevennys, sä tiedät tämän ohjelman tyyliin kevennys. Never Stop the Madness, ja kohta vedetään taas siis. Jos puhutaan kulttuurisodista, ja puhutaan me niin, Kolumbia uusinta esimerkkiä voi olla mahdotonta ylittää tällä planeetalla. Kolumbia. Ja kulttuurisota. No. Mä oon toisenlaista sotaa todistanut Kolumbiassa, tai lehtien välityksellä on puhuttu, mutta se ei ole ollut kulttuurin vastainen sota, vaan jonkun toisen vastainen sota. Se on ollut sisällissota. Sekin on eräs versio, joka voi edeltää tai seurata kulttuurisotaa, mutta nyt on kyse ihan demokraattisesta prosessista, yllättävää kyllä, Kolumbian kohdalla. Mutta siis sunnuntaina oli presidentinvaalien ensimmäinen kierros. Okei, mä en seuraa, mä katsoin lätkää. En mäkään, mutta tämä tuli mulle sitten yllätyksenä vähän niin kuin puskista, jos lehteä lueskelin. Kuule, toiselle kierrokselle pääsi entinen kommunisti Sissi ja äärioikeistolainen miljonääri, joka on hehkutellut Hitleriä. Kuulostaa helpolta valinnalta. Kumman tahansa tiedät, että sä vetäset, niin menee vessanpöntöstä alas. Rodolfo Hernandez ja Gustavo Petro. Tämä Gustavo Petro on siis tämä kommunisti, siis, joka on siis Farkin kanssa, siis joka rahoitti toimintaansa huumekaupalla ja kidnappauksilla, niin heidän kanssaan ilmeisesti hengailu vähän enemmänkin. Ja tämä Rodolfo Hernandez on sitten taas Kolumbian Donald Trump, tämmöinen politiikan ulkopuolelta tuleva iso rikas herra, joka laukkoo menemään. No niin, tässä kenties nyt sitten pienoiskoossa koko maailman poliittinen kartta. Eli ehkä se meilläkin sitten jossain vaiheessa kärjistyy tosiaan näin. Toivotatte ihan tuohon. Joo. Vähän riittää. Ja pois se meistä. Me ei ainakaan lähettämässä bensaa liekkeihin, jotta homma menisi ihan noin pitkälle. Kuulostaa nimittäin pikkasen hapokkaalta, tiedätkö, kokainilla tai ilman. Niin. Ei kiitos. Ja mitä Kolumbiaan tulee, niin hapokasta se on ollut jo pitkään. Se on fakta. Siis kyllä, sen verran terveisiä perseestä, mutta ei ehkä nyt Kolumbiasta pidempään, koska on aika mennä vääryyksiin kotimaan kamaralla. Kyllä, tai tarkemmin sanottuna tämä tapahtui, tämä väitetty insidentti, jossa oli rivojen puhumista ja seksuaalista häirintää, niin jossain vähän kauempana kuin Suomessa. Mutta kyllä. Se vaan, että mä en tiedä, nyt tässä ehkä toimittajan tämmöinen puolueettomuus tässä vähän koetuksella, kun jutuissa, mitä olen lukenut nyt muun muassa Iltalehden Liskin kirjoittamana Vuohijoen ja Olympiakomitean välisestä kahnauksesta, niin harmittaa. Kenen siis, puolesta? No, Anni Vuohijoen puolesta. Hetkinen Jussi, nyt stop. Olympiakomiteahan johtaa nykyään Jan Vapaavuori, ystävien kesken Janne. Niin. Ja tässä ohjelmassa, silloin kun hän oli pormestari, niin jossain kohtaa hehkuteltiin, oltiin vähän silleen ristiriitaisesti, että on se vähän douchebag, mutta silti kuitenkin jollain tavalla aika rakastettava. Niin onko nyt pöytä kääntynyt sillä tavalla, että itse asiassa olemme Team Vuohijoessa? Olemme Team Vuohijoessa siinä mielessä, että okei, Jannehan on rento, ei mitään siinä, siis nykyään. Silloin aikaisemmin sillä oli vähän kireitä kadulla ja näin, mutta se oli nuoruutta ja sä ymmärrät. No nyt. Mä en tiedä, mistä päästä tätä lähtisi purkamaan. Mutta mä ehdotan, että käydään nopeasti läpi yksityiskohdat, eli mistä on syytetty ja minkälainen asetelma. Joo.
Nyt niin, Vuohijoki oli toden totta reissussa, kuten muukin olympiakomitea kai tuolla Pekingissä tai osa heistä. Ja hän oli samassa hotellissa, missä oli näitä leijonien varapelaajia, jotka eivät varsinaisesti kuulunut joukkueeseen, mutta jotka olivat siellä, jos tapahtuu sairastumisia näihin covid-hommiin, niin sitten siellä on käytettävissä varapelaajia. No sitten tehdään niin kuin urheilijat ulkomailla tekee, lähdetään syömään ja ryyppäämään. No, sä tiedät, lätkäpäät, ne on sellaisia, että saattaa muutama ruokajuoma mennä siinä samalla. No niin, siellä on ollut illanvietto, jossa on juteltu niitä näitä. Ja nyt se, mikä tässä on kummallista, on se, että tästä tehtiin ensinnä kantelu pikkasen sen jälkeen maaliskuun lopulla, kun Vuohijoki oli itse avannut sanaisen arkkuunsa olympiakomitean johdon toiminnasta ja esimerkiksi liittyen tähän Mika Lehtimäkeen. Ja nyt olympiakomitea sitten julkaisi tiedon annon, jossa todettiin jotakuinkin näillä sanoilla, että on suuri syy epäillä, että Vuohijoki olisi syyllistynyt sopimattomuuksiin, vaikka julkisuuteen ei tullut yhtään tahoa, joka olisi kokenut läpänheiton ahdistavana. Ja vaikka Vuohijoki sitten toi ilmi sen, että hän ei elä heteronormatiivisessa parisuhteessa, eli sikäli kun kysyy jostain dick pic vitseistä, niin hän ei todennäköisesti, sikäli kun kukaan niitä haluaa saada, niin hän nyt ei ehkä ole ensimmäisten joukossa ainakaan. Eli vaikuttaa siltä, että on niin kuin tapahtunut jonkin sortin hyvän maun vastainen huumoririkos, jossa ei kuitenkaan ole uhria. Joo, ja sitten, että mitä helvettiä se A kellekään kuuluu, missä suhteessa hän elää, mihinkään. Niin kuin, se on sääli, että hän joutuu tällaisia asioita ruveta niin kuin selvittelemään jälkikäteen, kun nyt toden totta Suomen urheilun eettinen keskus, SUEK, joka on nyt sitten tutkinut tätä väitettyä tapausta, ilmoitti tuossa 19. toukokuuta, ettei olympiakomitean tekemä tutkintapyyntö ole johtanut jatkotoimiin, koska ei ole löytynyt yhtään asianomistajaa, eli nämä lätkäpelaajat, jotka siellä oli alusta asti, on sanonut, että ei me olla koettu mitään. Siis hetkinen, erittäin korkea syy epäillä, ei savuavaa asetta, ei ruumista. Keissi kuivuu kasa. Keissi tuntuu kuivuun kasa. Ainoa vaan, että nyt tässä lehtijutussa niin Anni itse sanoo, että tästä on koitunut hänelle harmia, kun hän on kuitenkin aktiivi urheilija edelleen. Hän on painonnostaja ja on suunnitellut alun perin, että jatkaisi vielä sinne Pariisin kisoihin seuraaviin olympialaisiin, niin nyt tuntuu, että hänellä on vähän vaikeuksia saada sitten sponsoreita, ja sitten sen lisäksi hän on diplomi-insinööri. Joo, itse asiassa hän on diplomi-insinööri ja lääkäri, ja mä haluaisin kysyä sulta, että minkälainen ihminen on 33-vuotiaana dippa-insi, lääkäri ja olympiatason urheilija painonnostossa. Kadehdittavan lahjakas ihminen. Tiedätkö, että ei niin, että Oppi Ojankaan taas estäisi törkeily, mutta tämän kaltainen hahmo ei ehkä kuulosta ihmiseltä, jolta puuttuisi itsehillintää tai ymmärrystä omista rajoista. Enemmänkin hän vaikuttaa sellaiselta ihmiseltä, joka aika päämäärätietoisesti osaa handlaa omat asiansa, koska suoritus itsessään on aika hämmästyttävä. Joo, ja sitten en ota siis kantaa monta kertaa, hei, raskas työ, raskaat huvit. Onhan se niinkin, ei sitä, kuka tahansa meistä voi olla minkälainen vaan siviilissä. Kivaa saa kuulema vain pitämällä kivaa. Niinhän se on. Hauskaa ei saa kuin pitämällä. Niin hän itse kertoo, että hänellä on ollut nyt tämän lääkäriammatin lisäksi, kun hän on niin lääketieteen lisensiaatti, niin tässä on joutunut pistämään vähän kiinni, koska sairauslomahan tästä jumalalta koittaa. Hän on siis urheilijajäsen olympiakomiteassa. Ja sitten maaliskuun lopulla kertonut omia näkemyksiään siitä, että minkälainen persereikä nippu tätä olympiakomitea Suomessa pyörittää, niin kostona muutamaa päivää myöhemmin tämä on tullut tämä tutkintapyyntö olympiakomitealta. Ihan kuin joku olisi vähän niin järjestänyt törkyä. Niin. Pistänyt kyselyn luottamuksellisesti, että löytyisikö mitään shaibaa. Sitten joku sanoi, no ei kyllä löydy. Kyllä mä yhden härskin vitsin kuulin. Kaikki kyllä nauroi sille. Se oli tosi hauska ilta. Sitten tässä on vielä semmoinen, että jos hän niin kuin haluaa jatkaa aktiiviurheilijana, niin kaikki päätökset siitä, että ketkä menee arvokisoihin ja miten se homma hoidetaan, kaikki käytännön järjestelyt melkeinpä, niin menee tämän olympiakomitean kautta. Jos siellä nyt on joukko enemmän tai vähemmän vatsakkaita pukumiehiä, jotka pitää näitä urheilijajäseniä jonain kahvinkeittäjinä tässä herraseurassa tai miten mä sanoisin tässä isokenkäisten seurueessa, niin sehän on hyvin niin kuin vastenmielinen ajatus, että sun pitäisi niin kuin lähinnä operoida heidän kanssaan jatkossa, jos
tässä on tällainen niin kuin tietynlainen luonnemurhayritys ollut käsillä. No sitä voi jo kiittekin sanoa täällä, että luottamus on mennyt eikä maistu tosiaan tämän olympiakomitean siivellä lähteä enää Pariisin kisoihin kokemaan. Ainakin tällä hetkellä fiilikset on sellaiset. Ja nyt sitten jännä juttu, kun täällä Janne Liiskin toisessa artikkelissa Iltalehdessä täällä oli kerrottu vähän näitä taustoja, että mitä kaikkea niin kuin olympiakomiteassa on nyt sitten puuhailtu. Mehän tiedetään tämä Mika Lehtimäki, joka joutui astumaan syrjään kohun seurauksena, ja ainakin läpät näissä Liski-haastiksissa on niin kuin sen tyyppiset, että aivan siis niin kuin luokatonta ihmissuhdejohtamista. Korjataan noin, muuten Jarno Liski. Anteeksi, joo. No se on mulle Janne, niin kuin Janne Vapaavuorikin. Mä päätin tässä tarkistaa myös, kyllähän siis olympiakomitean hallituksessa on myös daameja. Tämä ei ole herraseura, se oli liioitelusti sanottu. Mm. Täällä on Susanna Rahkamoa, Sari Multala, mutta nämä on taas sitten sitten mä niinku hahmotan tätä niinku organisaation niinku rakennetta siinä mielessä, vaikuttaa, että se on vähän semmoinen niinku organisaatio, mitä voi johtaa autoritäärisesti. Voi kokeilla samaa temppua kuin mitä kokeili Helsingille. Nimittäin jos muistat, nyt se suurin kritiikki apulaispormestareiden suunnaltahan oli se, että pormestari aika omavaltaisesti pyrkii päättämään asioista, ei välttämättä haluaisi altistaa niitä kumileimasimelle tai ottaa huomioon apulaispormestarien näkemyksiä. Niin olisiko meillä nyt sellainen tapaus tässä, että se ikään kuin tuntuisi vahvistavan ne vanhat ajatukset, että mitä se saattaa? Niin, se, no täällä muun muassa Liskin jutussa sanotaan, että Vapaavuori esimerkiksi päätti hiljattain kahden johtajan, Petri Keskitalon ja Anu Kaupin valinnasta olympiakomiteaan niin, että olympiakomitean hallitus luki asiasta vasta lehdestä. Järjestöjen sääntöjen mukaan hallituksen tehtäviin kuuluu valita johtavat toimihenkilöt. Eli käytännössä, tai just niin. Välistä veto. Mm. Niin, tämä kuulemma alkoi tuossa reilu 10 vuotta sitten, kun kasattiin tämä huippu-urheilun työryhmä, jolloin ensimmäisen parin vuoden aikana laitettiin 2,5 miljoonaa euroa haisemaan näihin huippu-urheilijoiden olosuhteiden parantamisiin. Lähinnä niin, että maksettiin liksaa, joka nostettiin näille henkilöille, jotka oli osallisena, niin 6,500 eurosta 11,500 euroon. Ja, sitten lisäksi olympiakomitea on tarjonnut autoedun. Tämä kuulostaa ihan hyväntekeväisessä järjestöltä, joka käsittelykulut on niin suuret, että juurikaan riisijyviä ei riitä Afrikkaan asti. Niin, kun mulle on ihan fine, että jos ihmisillä on joku yritys, ja sitten ne haluaa siihen yrityksessä palkata minkä tahansa dirikan haluamalla liksalla, niin go ahead. Mulla on ihan sama, jos jollakin maksetaan 100 miljoonaa jostain, niin hyvä niin. However, nyt kun tässä on kysymys kuitenkin julkisesta rahasta, ja esimerkiksi nämä kaikki urheilijat on alisteisia tälle, että mitä nämä pamput täällä pyörii niin kuin keskenään. Täällä on muitakin nimiä kuin tämä Vapaavuori näissä jutuissa. Niin mä en tiedä, niin kuin, että onko halveksuttavampaa henkilöä, että kun ylimielinen virkamies, joka käyttää virkamiesasemaansa niin kuin vittuulakseen niin sille edunsaajaryhmälle, jota varten se organisaatio on olemassa, eli ne urheilijat. Erittäin hyvin sanottu, että semmoinen sheriffimäinen käytössä on muutenkin vähän furby, ehkä edellisen vuosituhannen juttuja. Ja tämä voi olla, että tämä jopa katkaisee kamelin selän ja päättää Vapaavuoren kauden. Kuka ties, aallot iskevät lasin reunojen yli, mutta vaikuttaa siltä näin niin kuin ulkopuolisen silmin, että kuka ties se organisaatiokulttuuri itsessään vähän tuottaa tämän kaltaista toimijuutta, eli pitäisiköhän sitä perata vähän enemmänkin. Ei vähiten siksi, niin kuin sanoit, että se on näin niin kuin julkisrahoitteinen operaatio pitkälti ilmeisesti. Okei, voi olla, että se kerätään yhteistyökumppaneilta, osa siitä budjetista varmaan jotain tällaista, mutta anyways, se on olemassa kuitenkin lainsäädännöllisesti jo, että sä et pysty urheilijana tavallaan niin kuin valitsemaan olympiakomitea kakkosta tai kolmosta, sille ei niin kuin vaihtoehto. Ja varmaan se, että se ei toimi samalla tavalla kuin yksityisyritys noin niin kuin lisäarvon tuottamisen näkökulmasta, mutta sitten on tämä toinen pointti, joka on tämä Sitius Altius Fortius-osasto, eli noihin olympialaisiin liittyy semmoisia tiettyjä aatteita. Sen tulisi ikään kuin olla moraalisesti hieman hyveellisempää toimintaa kuin sellainen, tiedätkö, Pertsan
autorenkaan vaihtobisnes, jossa niin ehkä sallittaisikin jonkin sortin omaperäistä organisaatiota kulttuuria enemmän kuin tällaisessa yhteydessä, missä varmaan ajatus olisi, että tässä ollaan sinivalkoisin värein ajamassa urheilun parasta ja etenkin urheilijat etunenässä. Kyllä, joo. Täällä on erikoisia juttuja. Esimerkiksi tämä Mika Lehtimäki, joka siis niin kuin sanottu, niin lähti jo pois. Niin, Lehtimäkeä on kuvailtu asiantuntevaksi, mutta johtamistaidot eivät kerää kehuja. Eli tämähän on tällainen suomalaisen ennen kaikkea miehen perisynti. Että hän kertoo jossain julkisesti, että minä olen hyvä johtamaan asioita. En johda siinä mielessä ihmisiä. Johdan numeroita. Niin. Jos sä johdat asioita, niin et sä johda hevon vittu mitään. Sä oot asiantuntija. Ja kuinka usein asiantuntijoista tulee hyvin johtaja? Johtaminen kuitenkin lähtökohtaisesti on ihmisten kanssa puljaamista. Siis johtaminen ei käsittääkseni ole mitään muuta kuin ihmisten niin kanssa puljaamista. Sitten jos sä oot asiantuntija, niin se voi olla vähän hankala yhdistelmä. Mutta tässä insinöörien luvatussa maassa, missä teknokratialla päästään yllättävän pitkälle ja lääkäreitä pidetään intellektuelleen, niin ihmiset, jotka on asiantuntijoita jossain hyvin teknisessä, suppeessa osaamisalueessa, niin helposti nostetaan ehkä johtajan palleille juuri siksi, että ajatellaan, että kova osaaminen on sellaista suppeaa, ehkä jopa vähän näköalatonta, spesifiä osaamista. Tunnistatko tämän ilmiön laajemmaltakin kulttuurissa? Joo, se on juuri näin, ja siihen liittyy esimerkiksi se iänikuinen läppä, että mitä mä olin jaomassa? Mitä sä sanoit äsken? Ei hajuka. No niin. Hei, kun mä yritän kaivaa täältä nyt samalla tätä vielä pidempään. Tässä voisi niin spekuloida vähän sitäkin, että riippumatta siitä, että katkeako nyt Vapaavuoren pesti tässä korkean profiilin hommassa, niin ehkä voidaan uskaliasti arvioida, että presidentti polku saattaa nyt olla tukossa. Kun hänellähän oli tämmöinen väitetty juttu, että silloin kun hän oli pormestarina ennen viime kunnallisvaaleja vielä, hän olisi teettänyt gallupin, niin kuin opportunistinen poliitikko teettää, jossa hän toteaa, että okei, että vihreät tulevat tekemään hänestä jauhelihaa, että hän ei tule pääsemään. Niin sitten hän tietysti laskee 1+1 ja toteaa, että nyt on aika vetää heittoistumista ja mennä sitten johonkin välivirkaan, kuten tämä olympiakomitea, josta sitä pystyy ponnistamaan presidentiksi. No, se olisi ihan hyvä toimintatapa, jos vielä päästä korkeammalle pallille sulttaniksi sulttanin paikalle. Mm. Tietenkin voi myös olla, että kaupungin organisaatio, joka on valtavan kokoinen ja varmaan vähän jähmeä, niin siihen kuitenkin sisältyy semmoista läpivalaisua, mitä kaikkiin suomalaisen yhteiskunnan pesteihin ei sisälly. Eli sä oot vähän niin kuin julkisuuden polttopisteessä. Ehkä täällä olisi voinut kuvitella, että olympiakomitea olisi saanut johdettua ilman, että kukaan varsinaisesti kiinnittää huomiota tähän toimintaan. Mutta onko tässä nyt nähtävillä semmoista tietynlaista uuden ja vanhan ajan törmäämistä, jossa vanha toimintatapa, missä suhmuroidaan takahuoneessa ja sovitaan asioista epädemokraattisesti ilman keskustelua, niin törmää uuteen aikaan, missä vaaditaankin läpinäkyvyyttä, mahdollisesti rehellisyyttä, suhmuroimattomuutta. Niin, mulle tulee vaan mieleen tässä kaikessa, siis ihan vilpittömästi, että jos eilinen jakso, Alpo Rusi, oli muuten kova sittiä, kannattaa, jos missasit jostain syystä eilisen, niin kannattaa katsoa. Kyllä. Niin, tämä urheilukenttä, tähän olympiakomitea on niin kuin yksi osa sitä, mutta siihen liittyy erinäköistä, sun pitää pelätä tiettyjä tahoja, jotka antaa sulle ehkä rahaa, jos sä oot kiva, eikä välttämättä silloinkaan, mutta siltikin sun pitää pitää turpas kiinni, koska se herrakerho, missä nykyään on myös naisia mukana, niin sun pitää nöyristellä niille lakkikourassa, jotta sulla on niin kuin mitään mahdollisuutta. Yksi, no jatka vaan, sulla olisi välipointti. Mä ajattelin, että ehkä voisi sanoa, että hyvä veli kerhojen eetos, se toimintatapa tiivistyy siihen, että hyvät velet sikailee, mutta ei vasikoi. Niin. Ja se vaatii sellaisen tietynlaisen kulttuurin, joka sitten varmaan mahdollistaa yhteisön toista. Mutta sanottakaa nyt vielä, että jos nämä pitää paikkansa nämä väitteet, että on käynnistetty tällainen aivan fabrikoitu ajojahti sen takia, että on kritisoitu toimintatapoja, niin tämä riittää. Tämä riittää syksy. Tässä yksi nimi vielä ehkä tähän soppaan niin ikään, niin on Harri Halme, joka tunnetaan tällaisena niin kuin superstaraa
coachina, mitä tulee urheilijoihin ja tietyllä tavalla niin kuin vähän tällaisena managerina tai jossain määrin tällaisena henkisenä sparraajana ja tukijana, niin hänen nimensä on ikävällä tavalla kanssa täällä näissä papereissa. Ja hän, arvaatko kuka on hänen oppi-isänsä, keneltä hän on ammentanut omien sanonsa mukaan paljon? Olisiko se kuurheilu? Urheilumies, jota mä en sitten välttämättä tunne. Kalervo Kummola. Kyllä sä tunnet. Hän on urheilumies, nimenomaan edesmennyt Ilkka Kanerva. Kato vaan. Tämä Harri Halme on ollut, vaikkei ilmeisesti virallisesti edes kuulu olympiakomiteaan, mutta hän on ollut tällainen hahmo tässä näin, että kun nuori urheilija tulee nyt sitten huippu-urheilun piiriin, niin hänelle ensimmäisenä kertaa, että toi Harri Halme, sun pitäisi niinku tavallaan tässä kanssissa tuntea, jos sä meinaat päästä paikkoihin. Että hän pitäisi vähän miellyttää, että lakki kouraa ja sinne pokkuroimaan, että niin. Hän on tehnyt uran nousun kabinettien kautta. Ihana niin. Suomi, tämä on se osa Suomea, josta itse kyllä dikkaan. Joo, mä en tiedä siis, mitä enemmän tässä kurkistetaan konepelialle sosiaali- ja terveysministeriöön, viestintäministeriöön ja nyt sitten vaikka tähän olympiakomiteaan ja vaikka koko tuohon entiseen SDP-johtoon, niin mulle tulee mieleen, että onko muunlaista Suomea olemassakaan? Niin, onko meillä toivoa? Niin, siis ihan vilpittömästi tämä on niinku jäätävää. Okei, mutta hei, tiedätkö, otetaan tähän loppuun minuutin verran vielä seuraava uutista, mutta tässä kohtaa pitää lähettää jaksamiset. Anni Vuohijoella on ollut varmaan kohtuullisen rankka tämä kevät tässä. Joo. Ja tosiaan, niin pankaa tulee. Sen verran sanon, meillä on tässä 1,5 minuuttia aikaa, meillä olisi tšämppärifinaalista. Mitä sä sanoisit, jos vedettäisiin tuohon huomiseen lähetykseen? Mulla olisi sulle nimittäin skandaalinkärvistä videoitakin myös. Sehän vaan passaa nimittäin. Joskushan käy sillä tavalla, että pitää siirtää pelimerkkejä yksi askel eteenpäin. Ja ohjelma se on huomennakin, nimittäin huomenna on ohjelma, jos Krista Kiurua hieman mukailee. Joten mennään tällä suunnitelmalla. Joo. Otetaanko vielä täältä viimeiset, mitä löytyy, jos löytyy Vuohijokeen vielä jotain? Mitä tästä nyt jäi sanomatta, katsotaas. No mä sanon sen, että aika helppo on uskoa, että mikäli tällainen julkinen kritiikki johtaa noin voimalliseen, ikään kuin salaliittomaiseen selkeän pukotusyritykseen, niin on ehkä turvallista todeta, että se lienee jäävuoren huippu. Aivan oikein. Dr. Phil, suosikkifilosofi, niin sanoi, että jos näet yhden rotan, niin 10 on piilossa. Uskoisin, että tässä saattaa olla sellainen tapaus, joka mahdollisesti mestari Liskille tarjoaa mahdollisuus iskeä kynnet kiinni ja penkoa vähän lisää. Joo, ja Liski on aika, kattokaa Iltalehdestä noita juttuja tältä keväältä, niin siellä on muun muassa listat erilaisista urheilijoista, ketkä ovat saaneet avustusta viimeisen 20 vuoden aikana ja kuinka paljon, ja sitten siellä suluissa lukee muun muassa, että kenen manageroimia ne on, ja suhmuroikaa ihmiset omalla rahallanne, mutta älkää nyt vittu käyttäkö mitään julkista rahaa siihen. Tai siis niin kuin, ketä te luulette olevanne? Kenen serkkupoikia sinä oot? Se tiedetään, kenen serkkupoikia me ollaan. Kyllä. Nimittäin kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas. Kaksi kolmosen kyydittää. B-ly. Ohjelman teille tarjoaa Power.